Nyt lähdetään kalastaa haukia. Eli ollaan taas haukipaikoilla. Kevät on edennyt, kesä on edennyt. Mä aloin, että hauet on kutenut. Tässä oli viikonloppuna hauenkalastuskilpailu. Ympäri Suomen oli kalasta joka paikassa. Itse en osallistunut, koska jos ei ole varma, että voi voittaa, niin turhaan mä lähden edes osallistumaan. Ja sitten ei ole oikein kunnon kaveriakaan, joka pitäisi olla tavallaan itteni kopio tuossa keulassa, niin voitaisiin yhdessä kalastaa. En tiedä. Ei ole oikein sellaisia innokkaita kavereita ollut nyt. Niin ei se tullut käytyä. Ja itse asiassa mä kävin silloin sattumalta perjantai-iltana. Joo, perjantai-iltana kävin tuossa satamassa. Ihan muuten vaan kävin pyörähtään. Sitten mä katsoin, että miten on näin paljon autoja täällä. Mä ajattelin, että se kilpailu vasta ensi viikonloppuna, mutta se olikin nyt. Nyt täällä ei ole muita. Se on kiva. Hyvä puoli, ettei ole muita. Saa kalastaa. Ja sehän vaikka eilen olisi koukutettu hauki, niin sehän saattaisi jo tänään ottaa. Tai saattaa ottaa jo tunnin päästä uudestaan vieheeseen kiinni. Tai minä olen useammalla videolla näyttänyt sen, että saattaa se sama hauki ottaa jopa 5 minuutin päästä uudestaan uistimeen kiinni, vaikka kun se on päästetty pois. Eli se ei varmaan kauheasti kärsi siitä. En usko, että se ottaisi uudestaan, jos se kokisi, että sillä jäisi jotakin traumuja siitä tai se vuotaa tai siis jotakin, you know. Näin. Varovasti kun kalastaa ja päästelee pois, niin ei ole mitään hätää siinä hommassa. Mutta sitten on välillä semmoisiakin kuvia tullut, että on saatu iso hauki ja se on hiekassa pyöritelty ja sitten päästetty pois, niin sillähän ei voi mitään, jos se on ensimmäinen iso hauki. Se kannattaa aina olla varovainen, jos vain pystyy. Mutta jos oot pieni ihminen, saat ensimmäisen ison kalan, niin se on täysin ymmärrettävää, että sä et osaa sitä isoa kalaa käsitellä samalla tavalla kuin sellainen, joka on saanut niitä enemmän. Ei ole tavallaan mitään väärää siinä, että päästään sen takaisin, jos saa vahingossa ison kalan. Koska monesti käy niin, että ensikertalainen saattaa saa ison kalan sen vuoksi, koska se ei tiedä vielä, mitä pitäisi tehdä. Ja sitten jos oot kokenut, sä luulet, että sä tiedät, ja sitten sä teet vääriä asioita. Monesti huomannut sen, että ensikertalainen saattaa tehdä enemmän oikein vahingossa kuin kokenut. Monesti jos on tällaisia kalastajia, että ne heittää uistimen ja sitten ne alkaa härväämään jotakin muuta ja on vaikka kevät, kylmä vesi, niin hauki tykkää siitä, että se uistin jää paikalle ja sillä on enempi aikaa ottaa kiinni siihen. No, jatketaan kalastusta. Sieltä löi hauki. Pikkuhauki. Päästäänpä se irti. Tästä lähdetään etsimään sitten isompaa kalaa. Tää nyt on ensimmäinen kala ja semmonen vähän alta kilonen. Pienestä se lähtee, mutta otti aika iso uistimeeseen kuitenkin. Tämmönen 20 senttinen sädi. Kalastellaan matalia alueita. Mä luulen, että hauki on alkanut nyt syömään. Uutta heittoa vaan. Jää tarpeeksi. Sieltä otti joku hauki. Tuleeko ylös asti? Ei. Luikkukala. Missä meidän työkalu? Tuolla. Tuo on joku, ei varmaan, ehkä 4-5 kiloa just. Kato, se on just tuossa suupielisen. Käännetään se äkkiä pois. Epaa. Sinne meni. Kun on samalla paikoilla, missä aikaisemminkin ollut, niin tietää, että siellä on noita kaloja. Katoppa, tuosta heitetään tuonne. Ja tässä on matalasti vettä. Ollaan matalassa, eli livestä ei sinänsä muutenkaan hyötyä. Vettä on ehkä alta metri. Mutta kato sieltä, kävi yrittää, heitetäänpä uudestaan tuonne kauas. Ei mennyt ihan samaa kohtaa, mutta siellä voi olla joku toinenkin kala. Kyllä sitä joutuu kalalla lähtemään, jos haluaa saada kaloja. Mitä enemmän heittää uistinta, sitä enemmän saa kaloja. Ja silloin kun mä tässä eka kertoja käynyt, niin ei mulla ole luotaimia ollutkaan ja niitä on tullut siltikin. Kato, sieltä yritti ottaa. Eikä ollut livejä. Liveissä on ruutu alhaalla koko ajan. Ei sillä ole mitään väliä. Nyt näyttää vaan, että tuo hauki ei ole ihan huipulla syönnillä. Se ei kunnolla ota kiinni. Jos on nyt 3 haukia käynyt tuollain pyörähtään tuossa. Ja sitten jos haluaa löytää ne hyvät haukipaikat, niin menee HK Openin aikaa katsoa sinne rantaan, että missä ne veneet liikkuu. Niin ei tarvitse mitään muuta kuin käy samat paikat kiertää myöhemmin ja taas kävi yrittää.
Jää kyllä tarpeeksi liikaa. Pitääkö meidän vaihtaa joku toinen uistin tähän? Heitän tätä, millä on tullut paljon haukia jo tänä keväänä. Kato, nyt siellä on hauki. Piti heittää varmaan parikymmentä kertaa vähän sinne sun tänne. Tämäkin on ihan takakoukussa kiinni, että ei tää nyt just ei ole kovalla syönyt tämä kala, mutta siitähän se alkaa pikkuhiljaa syömään. Heippa, olet irti. Irtushuopuolen hommia. Nyt on tullut kyselyä viime aikoina, että mikä järkki on hyvää niin kudun jälkeen ja ennen kutua ja näin. Niin se on oikeasti ihan sama mitä sä heität, jos sä uitat sen riittävän lähelle kalaa, niin se ottaa kiinni. Jotkut uistimet on semmoiset, että niillä on mukavampi kalastaa tai helpompi kalastaa. Eli tämmöiset omatikoiset järkit ui suoralla kelauksella. Sitten Westini ui kans suoralla kelauksella. Nilsmasterin Dartmaster, tuolla on semmonen jerkki. No on semmoiset, että kun sä heität ja lähdet kelaamaan, niin se ui ja kala ottaa kiinni siihen. Helppokäyttöisiä. Täällä on myöskin rasiassa muutama vanhempi uiste. Tässä on apukarsia Terminaattori. Tällä on tullut aika paljon haukia. Siitä on lähtenyt maalit päältä ja tämmöisetkin vaaput toimii. Nämä ei matalassa vaan ole niin hyviä, koska nämä tahtoo jäädä pohjaa välillä ja sitten jos on vettä vaikka metri tai enemmän, niin silloin kannattaa käyttää enempi tämmöisiä. Sitten on minnouspuunia on tuolla. Mutta ei siinä mitään niinkö ihmeempää salaisuutta ole, että mikä on hyvä. Se on ihan se, millä sä haluat kalastaa, niin kalasta sillä ja sillä sä saat kaloja. Täällä on sädejä erilaisia. MFT Roachia on siinä ja tuossa on Blockhead sädiä ja siinä on Flathead. Siinä on oikeasti hyvä sädi, ei ole kauhean kalliitakaan. Googlettakaa Flathead Shad, Suckerbaitsin Flathead sädi. Mulla ei ole yksi tämmönen väri enää jäljellä. On hyvä, olen tykännyt ja jokainen voi ostaa mitä haluaa. Nämä on suht edukkaita, mutta ihan yhtä toimivia. Sitten siellä on MacRupperi. Tää on mun ensimmäisiä sädejä. Mulla on aina mukana tää, mutta mä en oo tällä ikään varmaan saanut kaloja, enkä oo kalastanut. Jostain syystä tää ei vaan siis minä en tykkää uittaa tätä, mutta se on jonkun toisen ihmisen suosikki. Tuommoinen kirkkaampi voi olla merellä hyvä, tai onkin. Ja sitten ehkä vähän sinertävää voi olla merellä hyvä. Mutta mä käytän tämmöisiä räikeitä tummaa veteen ja niillä on tullut kaloja. Sieltä otti hauki. Mä laittoin vähän eri värisen sädin. Mä aloitan kokeilla eri värisiä nyt. Ja saa nähdä minkälainen möykky sieltä tulee. Vettää veneen. Älä veä sinne. Sehän on kiva tommonen pötkö. Irtos. Se oli joku, mitä mä sanoisin metrin kieppeillä. Ei nyt tullut kuvaa otettua siitä, mutta ehkä joku metri. Vähän laihassa kunnossa verrattuna siihen, mitä ne parhaimmillaan on tässä, kun ne alkaa syömään. Mutta irtosi, koska ei ollut kunnolla kiinni. Sehän se olisi nätti saada nyt se iso kala, mutta mulla on semmonen fiilis, että se iso kala ei ole tässä. Tässä on tommosia hyviä kaloja, mutta ei semmosia oikeasti isoja, että ne plus 10 kiloiset on nyt vähän muualla kuin tässä. Sieltä otti. Vai onko tämä 10 kiloa? Eikä ole. Irtos, hyppäs ja irtos. Ei se mitään. Pohjaan tarttuu koko ajan siinä kun matala tuossa. Joku kysyy, että kuinka usein jää uistimia pohjaan. Niin itse asiassa tommoseen samanlaiseen mättäikköön mulla jäi kerran tämmönen samanlainen sädi, eri värinen. Ja oli niin tiukassa, että en saanut pois ja väjin väkisin, niin katkes peruukin. Sieltä otti hauki. En tiedä yhtään mikä kone se on, mutta se jonkun kone varmaan.
Sieltähän tuli hauki. 7,8 kiloa. Se on sillä metrin kieppeillä suurin piirtein. Nää on hyviä kaloja tämmöiset. Heippa! Sieltä tuli vähän parempi hauki. Se oli ensin tyhjää varmaan semmonen, en mä tiedä, tunti ehkä. Aika hiljasta oli. Mä kävin tuttuja paikkoja kiertelemään, mutta tuo hauki tuli nyt semmoista paikkaa, mistä on aikaisemminkin tullut. Syksyllä tuli hauki, se viimeinen isompi hauki. Ja silloin kun mä syksyllä olin tässä, niin se oikeastaan meni nämä paikat jäähän sen jälkeen. Mä istun varmaan melkein samalla kivelläkin, missä viime syksynä olin. Tuohan olisi liveessäkin saattanut nähdä tuon kalan, jos olisi käyttänyt liveä, mutta tuo on vähän niin kuin tuttu paikka itselle, kun tarpeeksi käynyt samassa paikkaa. Niin kannattaa opiskella ne kalaveet, missä käyt kalassa. Ja sitä voi niin kuin olettaa, että joka joessa on haukia ja sitten ne on tietyissä paikoissa ja ne on siellä aina. Siellä on aina joku kala. Mutta hauskaa se olisi käyttää tuota liveluotanta ihan kunnolla. Ja kyllä mä viime syksynä jonkun kalan sain sillä, että mä näin sen liveessä ja heitin ja se otti kiinni. Mutta jos sitä oppii nuo kalapaikat tuntemaan, niin se on paljon nopeampi heittämällä tutkia ne paikat kuin liveetellä. Tämmönen pieni välispiikki tähän kohtaan. Mä tuossa hörpin vettä ja sitten me jatketaan kalastusta ja mennään eteenpäin ja koetaan saada se iso kala. Tuokin oli iso kala, mutta vielä isompi, 10 kiloa. Se on ollut aika monella videolla haaveena, mutta niin se vaan taas jäi vähän vajaaksi. Mutta ei se mitään, se on semmoista. Onpahan tavoiteltavaa. Heitellään tuohon vielä muutaman kerran. Siinä saattaa olla toinen kala. Tässä kudun jälkeen, kun ne kalat alkaa syömään, niin niitä voi olla pienellä alueella useampia. Mutta välttämättä se kaikkein suuri hauki ei ole siinä, missä on noita metrin kaloja, koska se tykkää olla yksi ja se ei halua kilpailla samasta ruuasta, niin se ajaa ne metrin kalat pois. Niin keväällä tiettyyn paikkaan kerääntyy ne metrin kalat ja se iso kala on samoilla alueilla, mutta vähän eri kohdassa. Ja se sama kuvio on toistunut 2 keväänä peräkkäin. Ja nyt tuossa oli se 1 metrikala, mikä irtos. Sitten sinne tuli niitä tärppejä. Niin voi olla, että ne ei ole nyt syönnillä, että ne syö vaikka myöhemmin päivällä tai joskus, en tiedä. Tähän se nappas. Oranssi flathead sädi. Edelleenkin hyvä haukiviehe ja tällä jatketaan. Sieltä otti toinen hauki. Oho. Sehän on reipas. Ei me tuota haaviin laiteta. Irtosi, ei se mitään. Toinen hauki, samasta kohtaa. Tällä on tullut aika paljon kaloja vuosia aikana. Mä oon korjannut monet kerrat tätä juotuskolvilla, kun vähän avataan reikää ja sulattaa näitä reijän molemmin puolin ja painaa reijän kiinni, niin se sullaa. Palataan ensi kerralla seuraavilla videoilla. Kiitoksia, moi!